Eli moikka kaikki! Tänään jutellaan kaupungista ja mikä on paras kaupunki. Eli pieni hetki, aukaisen diat. Ihan ensimmäisenä täällä on, että mistä sä olet kotoisin, missä sä olet syntynyt. Kun meiltä kysytään, että mistä tai missä, mistä, niin täytyy olla paikka ja sitten sta päätä. Eli mistä, ja täällä on Kiinasta, Pakistanista, Brasiliasta, Meksikossa, Suomesta. Mutta kun kysytään, että missä, niin sitten onkin, että Kiinassa. Tai missään. Tähän voi kirjoittaa Pakistanissa ja niin edelleen. No, haluatteko kertoa, mistä olet kotoisin, missä olet syntynyt? No joo, tietysti. Vain, mistä sä olet kotoisin? Mä olen kotoisin Venäjältä. Olen syntynyt Siperiassa. Oi, mä olen kotoisin Venäjältä. Hyvä. Olen syntynyt Siperiassa. Wow. Entäs muut? Joo. Pienissä kaupungissa. Pienessä kaupungissa. Joo, voidaan lisätä tänne. Siperiassa pienessä kaupungissa. Hienoa. Entäs muut? Mistä olet kotoisin? Moi. Moi. Mä olen kotoisin Intiasta. Joo. Ja olen synnynyt pieni kaupunki Etelä-Intiassa. Joo, olen syntynyt pienessä kaupungissa Etelä-Intiassa. Joo, hienoa. Kiva kuulla. No, entäs muut? Haluaako vielä joku sanoa? Minä olen kotoisin Vietnamista. Joo. Minä olen syntynyt pienessä maaseudulla Etelä-Vietnamista. Etelä-Vietnamissa, joo. Missä? Eli mä olen kotoisin Vietnamista, olen syntynyt pienessä Maaseudulla. Pienellä maaseudulla. Anteeksi, mikä se oli? Etelä? Joo, etelä. Joo, Etelä-Vietnamissa. Kyllä. Haluaako joku muu vielä kertoa? No, mä voin vaikka kertoa, että mä oon kans syntynyt Venäjällä, eli mä olen kotoisin Venäjältä. Mä olen syntynyt Viipurissa, todella lähellä Suomen rajaa. Eli kirjoitetaan lähellä Suomen rajaa. Näin. Todella hyvä. Eli mistä STA, missä SSA? Ja sitten esimerkiksi Venäjä, niin se on sitten Venäjältä. Hyvä. No, jutellaanpa sitten. Mitä Suomen kaupunkeja sä tiedät? Täällä näkyy muutama kaupunki, mutta voi sanoa, että tietää jonkun näistä, tai jos tiedät jonkun muun nimen, niin sano vain. Eli mitä Suomen kaupunkeja sä tiedät? Minä tiedän Helsinki,
Lähti. Joo, minä tiedän kaikki kaupunkeilla sinä kirjoitat. Mutta mulla on yksi vuosi asuin Lahdessa ja yksi vuosi asuin Lappeenrannassa. Ja sitten minä Lappeenrannassa. joo, ja sitten minä muutin Helsingin. Joo, eli olen asunut vuoden Lahdessa, yhden vuoden Lappeenrannassa ja sitten muutin Helsinkiin. Joo, aika isoissa kaupungeissa olet asunut. Joo. Oletko tykännyt asua kaupungissa? Joo, minä tykkään Lappeenrannasta erityisesti kesällä, koska kesällä siellä on tosi kaunis kesällä. Kyllä, siellä on kaunista. Oletko käynyt katsomassa Lappeenrannassa hiekkalinnoja? Ei vielä, vai Saimaan Joo. järvi, joo. No, entäs muut? Mitä Suomen kaupunkeja tiedät tai oletko asunut jossain Suomen kaupungissa? Joo. Anteeksi. Anteeksi. Haluaako vaikka Marisa sanoa eka? No, minä asun tällä hetkellä asun Imatralla. Olen muuttunut Suomeen vain 4 kuukautta sitten. Oi, et ole asunut vielä kauaa Suomessa. Ja olen töissä Lappeenrannan keskussairaalassa. Joo. Olen Missä? käynyt vielä Rovaniemellä, Espoossa ja Turussa. Joo. Ja Olen käynyt. tietysti Helsingissä ja Lahdessa. Joo. Voin kirjoittaa. Olen käynyt Rovaniemellä. Mitä muita paikkoja? Anteeksi, en muista. Espoossa. Espoossa. No, Vantaalla. Vantaalla. Lahdessa. Lahdessa. Ja Helsingissä. Ja Helsingissä ja Turussa. Tai sekä Turussa. Joo. Mistä kaupungista tykkäsit eniten? No, tykkään, vaikea sanoa, mä tykkään Imatralta ja Lappeenrannasta. Joo. No, entäs nyt on Remia. Missä sinä olet käynyt? Tai mitä tiedät? Minä tiedän pari kaupunki Suomessa, Kyllä. koska mä en ole vielä Suomessa. Joo. Onneksi muutin Suomen yhden kuukauden jälkeen. Joo. Eli muutatko Suomen kuukauden päästä? Päästä on, joo. Kyllä. Eli muutan Suomeen 1 kuukauden päästä. Joo. No, mitkä pari kaupunkia sä tiedät? Suomen pääkaupunki Helsinki Kyllä. ja Tampere. Kyllä. Ja sitten Turku. Minun ystäväni asuu Turkussa. Joo. Hyvä niin. Sitten
Sitten minä tiedän kaikki kaupunki, mutta en vielä käynyt. Jaa. Tiedän kaupungit, mutta en ole vielä käynyt niissä. Joo, kiitos. Mihin päin Suomea sä muutat? Muutatko Turkuun ystävän luokse? Tampereelle. Joo, muutan Tampereelle. Joo, hienoa. No, mä asun Jyväskylässä. Täällä ei näy kaupunkia Jyväskylä. Ja sitten mä oon asunut tosi pitkään Oulun lähellä. Oulu. En ole asunut Oulussa, mutta lähellä Oulua. Ja kun olin pieni, kirjoitan tänne. Kun olin pieni, matkustimme perheen kanssa asuntoautolla ympäri Suomea kesällä. Olen käynyt monessa Suomen kaupungissa. Tiedättekö, mikä asuntoauto on? Joo. Joo. Joo, hyvä. Sellaisella matkusteltiin, eli olen käynyt tosi monessa Suomen kaupungissa. No nyt, kun ollaan puhuttu näistä kaupungeista, niin no täällä oli myös, että missä sä olet käynyt. Puhuttiin siitä jo vähän äsken, mutta mennään siis seuraavaan. Mutta mihin sä haluat mennä? Ei välttämättä tarvi olla Suomen kaupunkeja, voi olla myös muita. Tärkeintä on mihin, eli tulee iin, een tai LLE aan on. Eli Lappeenranta loppuu aahan, niin lisätään yksi a ja sitten vielä n, niin Lappeenrantaan. No, mihin sä haluaisit mennä? Minä haluan mennä Rovaniemellä talvella, koska minä en ole käynyt, en vielä käynyt siellä, mutta minä näin, että kaikki muuttaa valkoiseksi. Ja Kyllä. joo, ja siellä on ja siellä on joulupukki. Kyllä, siellä on joulupukki. Menisitkö katsomaan joulupukkia? Ei vielä. Ei, mutta jos menisit Rovaniemelle, niin menisitkö samalla reissulla katsomaan joulupukkia? Joo, kyllä. Totta kai, joo. Kyllä. Ihana. Rovaniemellä on todella kaunista talvella. Ja olen kerran käynyt siellä ja mekin käytiin joulupukin luona sitten. No mitäs muut? Mihin sä haluat mennä? No, esimerkiksi minä haluaisin mennä katsomaan Tampereelle. Ja joku kaupungin nimi on Joo. Vaasalla. Joo, eli jos haluat mennä, niin Vaasaan. Vaasalle kenelle? Minne? Vaasaan. Vaasaan. Ja olisi loistavaa päästä Jyväskylään. Kyllä, päästä Jyväskylään. Koska siellä on yliopisto, sama kuin Tampereella. Ja minun on pakko päästä Tampereelle. Ensimmäinen
lääketieteellinen kokeeseen. Ensimmäiseen. Joo. Haetko lääkäriksi opiskelemaan? No, tällä hetkellä olen töissä amanuenssina, mutta Venäjällä olen töissä lääkärinä. Joo. Haluaisin laillistella mahdollisimman nopeasti. Kyllä, joo, ymmärrän. No, entäs muut? Onko joku kaupunki, mihin haluat mennä? Joo, mä haluan mennä paljon kaupungissa, kaupunkiin Suomessa. Esimerkiksi Lappeenranta. Onko siellä on Lappeenrannan revontulia? Rovaniemellä on ehkä enemmän. Rovaniemellä. Lappeenranta on etelässä, niin siellä ei ole niin paljon revontulia. Revontulia. Joo. Myös mä haluan mennä Rovaniemelle joulupukin kylään. No, esimerkiksi Rovaniemeen joulupukin Joulupukin kylään kylään. ja haluan Joo. nähdä revontulia. Revontulia. Ja Joo. kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Thank you. Joo. No, haluaisin mennä Turkuun. Olen käynyt ennenkin Turussa, mutta mites? Olen käynyt ennenkin Turussa, mutta haluan mennä sinne uudestaan. Tykkään Turun Turussa kasvavista kasveista ja puista. Turussa kasvaa paljon lehtipuita. Vähän vaikea sana ehkä. Kirjoittaa tänne tammi, vaahtera. Tykkään vaahterasta ja tammesta todella paljon. Mun mielestä ne on kauniita puita. Ja mun mielestä Turku on todella kaunis kaupunki. Ja tykkään myös käveleskellä Turun vanhassa kaupungissa. No, haluaako vielä joku muu kertoa, mihin haluaa mennä? Meillä on vielä täällä Tintu ja Ciao. Minä haluan mennä Tampereelle, koska minun aviomies tehdään Toyota. Minä pidän Tampereelle. Pidän Tampereesta, eli pidän mistä Tampereesta. Minä pidän suklaasta, pyöräilystä, eli mistä Tampereesta. Kyllä. No, entäs Tintu, haluatko sanoa? No, mennään sitten eteenpäin. Eli mikä on sun mielestä
paras kaupunki Suomessa ja miksi? Osaatko sanoa? Minä luulen, että paras kaupunki Suomessa on Helsinki. Koska mielestäni kaupunki on pääkaupunki ja kaikki ovat satavilla. Ja kaupungissa on erilaisia museoita ja lisäksi julkinen liikenne on tosi kätevä. Kyllä. Joo. Helsingissä ei välttämättä tarvitse omaa autoa. Joo, kyllä. Helsingissä hintataso on korkeampi kuin muualla. Joo, kuin muualla. Joo, Helsingissä vuokra maksaa todella paljon. Joo. Missä hintataso on paljon korkeampi kuin muualla. Kyllä, todella hyvin sanottu. No entäs muut? Haluatteko te sanoa oman mielipiteenne? Mä voin yrittää. Kyllä. No, olen sitä mieltä, että jokainen kaupunki Suomessa on kaunis omalla tavalla. No, Kyllä. nykyään Imatra minulle paras paikka. Mä tykkään rauhallisesta tunnelmasta. Joo. Ja Saimaan puistosta. Joo, todella kauniisti ja hyvin sanottu. Ihana. Kyllä. Jokaisessa Suomen kaupungissa on joku oma juttu. Kyllä. No haluaako vielä? Joo. Sano Mä vain. en osaa sanoa, mikä on Suomen paras kaupunki, koska Joo. en ole vielä Suomessa. Mutta mä myös on samaa mieltä Helsinki, koska ensimmäinen Helsinki on Suomen pääkaupunki. Kyllä. Sitten Helsingissä on hyvät kulkuyhteydet. Kyllä, Helsinki on hyvä. Minä ajattelen, Helsinki on myös rauhallinen kaupunki. Joo. Että Helsinki on myös rauhallinen kaupunki. Joo. No, haluaako... Ai, En. Kun tipahti. No, ei se mitään. Jatketaan. Eli mä voin sanoa, että mä en ole varma, että onko mulla... No, mä tykkään Turusta. Oota, pieni hetki. Tuo näkyy jotenkin todella huonosti. Tehdään siitä musta. Noin. Mun lempikaupunki
On Turku. Turku on kaunis ja muistuttaa minua lapsuusajoilta. Eli olen matkustanut hyvin usein Turkuun lapsena, niin minulla on todella hyviä muistoja sieltä. No, jatketaan. Katsotaan, mitä täällä on. No, mikä on paras kaupunki maailmassa? Eli nyt ei enää Suomi, vaan että maailmassa. Osaatko sanoa? Minusta se on vaikea vastata, mikä on paras kaupunki maailmassa, mutta se riippuu, mitä sinä haluat asua ja mikä on sinun mielestäni paras kaupunki. Esimerkiksi minun mielestäni, että paras kaupunki, joissa ihmiset voivat ihmiset voivat löytää paras työtä, paras paras Parhaiten. joo paras paras ilmipiiri, minä en muista ilmipiiri. Okei, mä en ole ikinä kuullut tuollaista kaupungista. Voitko kirjoittaa chattiin, niin... Atmosphere. Atmosphere. Joo. Hyvä, Kyllä. hyvä, hyvä ilmipiiri. Ilmapiiri, kyllä. Joo, ilmapiiri, Ei en mitään muista. hätää. Ei mitään hätää. Ilmapiiri, kyllä. Joo, ja hyvä terveys, terveyskeskus. Kyllä. Parhaita kaupunkeja ovat ne, missä ihmiset voivat löytää parhaiten töitä, missä on hyvä ilmapiiri ja terveyskeskus. Laitetaan kaikille saatavilla. Eli kaikki pääsevät helposti terveyskeskukseen. Kyllä. No onko muilla mielipidettä, mikä on paras kaupunki? Vai onko vaikea sanoa? No, yritetään taas. No, minusta paras kaupunki Pietari, koska olen asuin siellä 10 vuotta. Ja Pietarissa paljon kaunista museoita, loistavia ravintoloista, ja minulla on paljon ystäviä. Se tärkein asia elämässä. Kyllä. Ystävät ovat tärkein asia elämässä. Kyllä. Mutta tällä hetkellä rajat kiinni. Kyllä. Se on vähän vaikea, sinne ei pääse. Mäkin tykkään Pietarista tosi paljon. Se on kaunis kaupunki. Mä olen käynyt Pietarissa balettia katsomassa. Pähkinänsärkijää. Mariinskin teatterissa. Loistava kuuluu. Kyllä, tykkäsin todella paljon. Ja minäkin.
Myös. No entäs, haluaako vielä joku sanoa oman mielipiteen? Minusta paras kaupunki on Kerlassa, koska siellä climate, what is climate? Climate, hold on, ilmasto. Ilmasto on hyvä. Joo, voitko kirjoittaa chattiin kaupungin nimen, niin osaan kirjoittaa sen oikein. Eli koska ilmasto on hyvä. Ihan varma, kuulinko oikein, niin en kirjoita vielä tuohon kaupungin nimeä. Kerralla. Kirjoitetaanko se näin? Kerralla. Näin. No. Mä en osaa kanskaan sanoa, mikä kaupunki on paras. En osaa sanoa, mikä kaupunki on paras maailmassa. Mutta tykkään todella paljon Münchenistä. Eli Saksassa. joo, München on Saksassa. Kävin 2 vuotta sitten viikon verran Münchenissä ja tykkäsin todella paljon kaupungista. Kaupungissa oli paljon nähtävää ja kulkuyhteydet oli todella hyvät. Siellä oli todella helppo liikkua ja kävin Saksassa, koska opiskelin saksan kieltä 2 vuotta. En enää osaa puhua saksaa, mutta ymmärrän sanoja. Ja. Joo, minä kuulin, että Munchi on rikas valtio Saksassa. Kaupunki. Valtio on se maa. Kaupunki, rikas Joo. kaupunki Saksassa. Kyllä, siellä on paljon turismia ja paljon yrityksiä, kyllä. Siellä oli paljon autokauppoja ja paljon kaikkea. Ja Olympiastadion myös on siellä ja Bayern München jalkapallojoukkueen stadion on siellä ja siellä on paljon kaikkea. Tykkäsin todella paljon ja vähän riippuu, jos käy ihan keskustassa, niin ruokakauppa voi olla kallis, jos ihan keskustassa, mutta jos vähän kauempana keskustassa käy ruokakaupassa, niin
ruoka maksoi vähemmän kuin Suomessa. Meillä oli vähän pidempi matka Münchenin keskustaan, niin pystyimme käymään halvemmassa ruokakaupassa. No, katsotaanpas, mitä vielä täällä on. Täällä on tämmöinen dialogi, eli tarvitsen kaksi vapaaehtoista, ketkä haluaisivat lukea ääneen. Uskaltaako kukaan? Mitä pitää tehdä? No niin, siellä on Marisa. Ja onko vielä joku? Minä. No niin, eli täällä täytyy keksiä joku kaupunki. Eli mihin olet muuttamassa. Eli Chao, voit aloittaa lukemaan tämän ensimmäisen kohdan. Joo. Moi, minä muutan Amsterdamiin. Joo, Amsterdamiin ensi viikolla. Kyllä, sitten Marisa vastaa. Ihan seuraava lausunto. Joo, tämä. Ihan totta. Se on ihana kaupunki. Ihmiset on kivoja ja siellä on kauniita taloja. Ja sitten ciao. Joo, totta. Mä en tiedä vielä paljon. En tiedä vielä paljon esimerkiksi, missä on hyvä missä on hyvä ruokakaupunki, missä on hyvä koulu. Kyllä. Joo. Ja vielä täällä jatkuu. Joo, ensi viikolla tiedän enemmän. Sitten. Juu. Onko sulla ystäviä siellä tai tuttuja? No, ei vielä. Toivottavasti saan uusia tuttuja pian. Millä te muutatte? Onko teillä pakettiauto tai joku muuttofirma? Meillä on pakettiauto vuokralla. Meillä on vähän tavaroita. No hyvä. Onnea uuteen kotiin. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Kiitos. Jees, kiitos todella paljon. Todella hienosti luitte. Oliko tässä tekstissä, oi anteeksi, oliko tässä tekstissä jotain sanoja, mitä ette tiedä? Tai ette muista, mitä ne tarkoittaa? Kaikki selvä. Joo. Hyvä. Entäs muut? Oliko outoja sanoja vai onko kaikki tuttuja? No, kaikki on tuttu sanoja. Kyllä. No hyvä. Meitä ei olekaan täällä nyt sitten enempää muita. Eli hyvä, että on tuttuja sanoja. Meillä on tässä vielä viimeinen dia tälle päivälle. Tämmöinen pieni tietopläjäys, eli voidaan sanoa, että minun kotikaupunki, eli kaupunki, missä asuu nytten, eli miten sanotaan mun kotikaupunki on? Onko minä? Ja sano vain. Minä asun Pohjois-Indiassa. Mun kaupungin nimi on Dilli. Dilli on Indian pääkaupunki. Dillistä on paljon erilaisia paikka. Ensimmäiseksi liian pajan Taj Mahal,
और मैं ताजमहल और पुनाइन एंड रेड फोर्ट, पुनाइन एंड एंटीडा, एंटीडा पुनाइन Hetki. joo, joo. Punainen. Se on Punainen punainen linnoitus, kyllä. linna, joo. Siellä on Kyllä. punainen linnoitus. Taj Mahal. Joo. Kyllä. Myös Dillissä on liian turvallisesti ja ilman liikuntaannoksia. Ja hyvä terveyden huolto ja hyvä koulusta. Lisäksi Dili on vaari. Dili on Värikäs. paljon vaari. Värikäs. Ja ilman taunut. Joo. Ilman taunut. Ja Joo. värikäs. Joo, Kyllä. värikäs. Kuulostaa todella kivalta kaupungilta. Haluaisin Joo, myös joskus käydä Delhissä. Kyllä. joo. Joo. Täällä todella hyvin osasit selittää, millainen kaupunki ja millainen paikka se on asua. Kuulostaa todella kivalta. No, entäs muut? Vaikka minä syntyin pienillä kaupungilla, muuta minä kasvoin isossa kaupungissa Vietnamissa. Siellä on se ei ole pääkaupunki, mutta se on toinen iso kaupunki. Toiseksi suurin. Joo, toiseksi suurin, mutta se on toiseksi suurin kaupunki. Siellä on erilaisia ihmisiä tulevat löytämään töitä. Lisäksi se on tosi tauna Kaunis. crowded, se on Täynnä, joo. tauna, se on tauna. Täynnä ihmisiä. Joo, On ihmisiä. paljon ihmisiä. Joo, kyllä. Ja täynnä ihmisiä. Ja myös siellä on hyvä ruoka. Erityisesti tien ruoka. Tarkoitatko Ei, tien ruokaa. tieruokaa? Kyllä. Joo. Joo, eli siellä on kadulla ihmisiä myymässä ruokaa. Joo. Joo, kadulla ruokaa. Joo, Kyllä. ja siellä on myös hyvä koulutus ja terveydenhuolto, joo. Terveydenhuolto. Kyllä. Hyvä, kiitos. No, haluaako Marisa kertoa vaikka meille? Uudelleen Pietarista. Pietari, kyllä, Pietarista. Tai voit myös kertoa Imatrasta tai jostain muusta kaupungista, jos haluat. No. Haluatko kertoa meille Imatrasta vähän enemmän, kun kerroit Pietarista jo kumminkin aika paljon?
No, olen asunut Imatralla vain 4 kuukautta, mutta tykkään todella paljon Imatralta, koska siellä sellainen tunnelma, kun haaveilen aikaisemmin. Kyllä. Imatra. Paljon kuusia. Joo, paljon kuusia. Meidän asunnon lähellä on, en muista suomeksi, vettä ja puutos. Vesi puutos. Vesiputous. Eli siellä on tämä hetki. Pato. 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 Pieni hetki. Ja kaunis joki. Joo. Kaunis joki, joka nimi on Vuoksi. Otan täältä pato. Tarkoitatko tällaista? Tällaista, joo. Joo, eli se on pato. Kyllä. Eli näin. Meidän asunnon lähellä on pato. Sanoitko kaunis järvi? Joki, Joki. joka nimi on Vuoksi. Joo. Ja Vuoksen rannalla ihana kävelyllä iltana, erityisesti kesällä, ei nyt. Ei nyt. Ja hieno, hieno kirjasto Imatralla. Suomalainen kirjasto, todella kiva paikka. Kyllä. Mitä vielä? No, todella, erityisesti loistava paikka Saimaan geopark. Okei, millainen se on? No, se on iso alue, jossa ei ole ihmistä, voi kävely voi lähteä kävelymatkaan kokonaispäivän aikana Joo. ja rentoutua tarpeeksi. Ja viime torstaina jopa olen nähnyt kettu minun asunnon lähellä. Oi. Se oli yllättävää. Ja katson joku eläimä Joo. juoksi ja sitten huomasin, että se toki kettu. Oi. Ei ollutkaan kissa, vaan oli kettu. Joo, kyllä. Säikähditkö? Luulen, että kettu etsimässä ruokaa. Kyllä, varmasti. Ja nyt on ollut kovia pakkasiakin, niin ketulla on Joo. varmasti nälkä. No, Minulla ei ole ruokaa mukana, joo. valitettavasti. Tämä
Kyllä mä uskon, että kettu löysi jotain syötävää. Prismasta. Prismasta, kyllä. No, kiitos ihan paljon. Imatra kuulostaa. Jopa oma teatteri on hyvä merkki. Kyllä. Pieni ja siisti kaupunki. Rajan lähellä. Kyllä. Kiitos. Todella hyvin osasit kertoa Imatrasta. Kiitos paljon. Kirjoitan tänne vielä. Se on siisti kaupunki rajan läheltä. Kyllä. No mä voin kertoa teille vähän Jyväskylästä, koska mä asun Jyväskylässä. Eli tällä hetkellä mun kotikaupunki on Jyväskylä. Jyväskylää kutsutaan opiskelijoiden kaupungiksi, koska täällä on paljon opiskelijoita. Ja Jyväskylässä on paljon erilaisia kouluja. Esimerkiksi Jyväskylän yliopisto, ammattikorkeakoulu ja muita kouluja. Mä tykkään Jyväskylästä, koska se ei ole liian iso kaupunki. Mä olen asunut tosi pitkään maaseudulla, joten Jyväskylä on ihan sopivan kokoinen kaupunki mulle. Jyväskylässä on ihan hyvät liikenneyhteydet. Mitäs muuta? Jyväskylässä. Onko jokia Jyväskylässä? On ja järviä. Jyväskylää ympäröi vesi. On todella paljon eri. On kirkkojärveä. No, paljon kaikkea. En edes muista kaikkien nimiä. Mitäs muuta? Jyväskylässä on hyvät harrastusmahdollisuudet. Eli pystyy harrastamaan paljon erilaisia lajeja. Mä pelaan jalkapalloa täällä Jyväskylässä. Jyväskylässä on myös suosittu jääkiekko. Täällä on oma jääkiekkojoukkue, joka pelaa sitten korkealla tasolla. Mitäs muuta? Täällä on paljon kauppoja ja Minna Kant, tunnetteko hänet? Hän on opiskellut Jyväskylän yliopistossa. Ja Jyväskylässä on myös Minna Kantin patsas ja aina vappuna Minnalle laitetaan lakki päähän. Tuo Alvar Aalto on suunnitellut Jyväskylän yliopiston rakennukset. Alvar Aalto on muun muassa myös suunnitellut Viipurissa
tuon kirjaston, kyllä. Ja Alvar Aalto, niin tunnette varmaan myös, on suomalainen semmoinen aaltomaljakko. Todella suosittu maljakko. Ja joo, en keksi ainakaan muuta, mutta jos Jyväskylästä pitää jotain tietää, niin Alvar Aalto ja Minna Kant, ne on ehkä tärkeimmät henkilöt, jotka täytyy aina muistaa. Mutta joo, tässä taisi olla meidän viimeinen dia, kyllä. Eli minä kiitän teitä, kiitos paljon osallistumisestanne ja kiitos, että puhuitte. Oli todella ihana päästä keskustelemaan teidän kanssa. No, kiitoksia sinulle paljon. Hyvä ilta. Oli. Kiitos samoin. No, kiitos avustaa tosi paljon. Mitään. Ja ensi viikolla sunnuntaina myös 4:ltä, niin mä olen myös silloin pitämässä tuntia. Ja nähdään. Nähdään silloin. Kiitos. Moi moi. Kiitos, heippa. Millainen aihe on ensi? Pieni hetki. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.